Tervetuloa Kulttuurivihkojen artistihaastatteluun ja tällä kertaa meillä on täällä duo Antti Lötjönen ja Kalle Kalima. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Mitkä fiilikset teillä oli keikka tuossa The Other Sound areenalla kattelahuoneessa Flowfestareilla ja mikä fiilis siitä? Erittäin hyvät fiilikset. Oli loistava keikka ja tunnelma oli tosi hyvä. Ei mitään huonoa sanottavaa. Tosi hyvät fiilikset, joo. Joo, mä olin ihan yllättynyt, kuinka hiljaa yleisö. Me kuitenkin ollaan kahdesta meto, vaan kontrabasso ja kitara ja ei ole rumpoja eikä ole biittiä, niin että sieltä ei muilta lavoilta kuulunut kovin paljon, että se oli jotenkin järjestetty niin, soundi oli loistava. Tämä oli erittäin positiivinen kokemus, koska aina näin ei ole pop-festivaaleja. Välillä on ongelmallisempi jazz-artistina tulla. Joo, mä kiinnitin samaan huomioon, olin siellä kuulolla ja kävi tuuri, että ei päälava eikä muu häirinnyt sitä teidän showta. Kertoisitteko vielä omin sanoin, että ketä te ootte, mitä te teette, mikä teidän instrumentti on? Mä oon siis Antti Lötjönen ja mun instrumentti on kontrabasso. Pääinstrumentti, soitan kyllä muitakin instrumentteja, muitakin bassoja, mutta tässä duossa soitan vaan kontrabassoa ja myöskin kirjoitan tätä musiikkia, eli sävellän niin sanotusti. Kalle Kalima ja soitan sähkökitaraa ja myös sävellän tässä. Mä asun Berliinissä, vaikka on täältä Helsingistä ja mä luulen, että me molemmat ollaan silleen jazz-musiikissa tyypillisesti. Meillä on paljon projekteja, mutta tämä projekti on nyt vuoden pyörinyt. Mä oon päässyt vuodesta soittaa melkein 30 keikkaa. Tämä on ollut ihan mieletön tämmöinen niin kuin matka, voisiko sanoa. Ja tänään on vähän semmoinen, tietyllä tavalla semmoinen huipennus ja ehkä nyt ensi alkuun sitten sen matkan niin kuin ensimmäinen päätöpiste. Joo. Tartuin heti tuohon matkaan, että minkälainen se on ollut, minkälaisia stoppeja, keikkapaikkoja, kun mainitsitte, että on ollut erinäköisiä, eri kokoisia, niin missä kaikkialla, ja kun tämä on kuitenkin aika universaalia tämä teidän ilmaisu, että se varmaan niin kuin kysyntää riittää, mutta missä kaikkialla olette päässeet käymään? Nyt me ollaan soitettu siis toistaiseksi vasta siis Suomessa tämä vajaan 30 keikan pitkä kiertue, ja siihen on mahtunut kyllä monenlaista, että tietysti tämä on niin kuin toinen ääripää, se niin kuin isompi ääripää, tämä Flowfestari, ja mitäs mulle tulee mieleen? Jyväskylässä soitettiin Pub Lucky, jossa Kalle soitti peliautomaatin edessä. Siinä on hienoja videopätkiä, mutta sielläkin oli tunnelma loista. Me ollaan käyty Saarijärvellä ja niin kuin tosi pienissä paikoissa. Ja sitten toisaalta me ollaan soitettu sitten niin kuin esimerkiksi G-Live-klubit ja tällaiset. Mä luulen, että me ollaan soitettu melkein kaikki paikat, mitä tämmöinen duo Suomessa voi niin kuin soittaa itse asiassa. Ja silloin kun me helmikuussa tehtiin se varsinainen kierto, me kuitenkin pyörittiin sillä tavalla 14 päivässä, oli 13 keikkaa ja Antti ajoi pääosin se 3000 kilometriä sillä autolla. Me nähtiin talvista Suomeen, oli mahtavia sellaisia kohtaamisia. Mä muistan, että me mentiin yhteen paikkaan, sori nyt mä vähän menen aiheesta sivuun, mutta tää oli niin herkullinen. Me kysyttiin se paikalla, missä me ollaan, sitten kaveri sanoi, että Alavuudella. Joo, ja sitten päädyttiin sitten keskustelemaan aika pian se kaveri, joka siinä vähän keräsi pulloja ja muuta, niin se kertoi meille Alavuuden kolmoissurmista, että siellä on 2 kolmoissurmaa. Ja siitä me sitten tehtiin myös sävellys. Että se tavallaan se vähän se valui niin kuin meidän musaan. Me yritettiin myös käyttää sitä niin kuin polttoaineena sitä kaikkea, niitä kohtaamisia. Siellä on aika kaikenlaista, että Flow-festivaalista kotikonserttiin. Kaikki tämä on ollut se range. Ja tähän mä voisin lisätä, että mullehan toi ei ole niin vierasta, koska mä oon asunut ikäni Suomessa. Kalle, kun on parikymmentä vuotta ollut Berliinissä, niin tuollainen niin kuin Alavuuden kolmoismurhat, niin alkaa olla aika eksoottinen juttu, vaikka täysin suomalainen sydän hänellä onkin. Niin siinä oli semmoista eksotiikkaa hauskalla tavalla. Joo, se oli kiva. Antille tämä oli 21. Flow-festivaali, oliko näin? Eli sä oot ollut alusta asti mukana? Melkein, joo. Miltä se tuntuu? No siis onhan tänne aina niin kuin ilo ja kunnia päästä soittaa, että tämä on
silloin 2004, kun tämä alkoi Makasiineita, niin tämä oli hyvin erityyppinen festivaali. Mutta mun mielestä se on ihan upeata, että täällä on niinku edelleen pidetty just toi Other Sound ja toi Balloon Stage ja muut. Täällä on tosi laaja se musiikkikirjo, että mä arvostan sitä kyllä tosi paljon, että pidetään niinku mukana. Tai että niinku meidän kaltainen duo voi myöskin tänne edelleen tulla soittaa ja siellä on tupa täynnä ja vastaanottavainen yleisö. Toisessa äärilaidassa on niinku tuommoiset megatähdet ja kaikki on ikään kuin samaa tämän sateenvarjon alla, niin kyllä se on hieno juttu. Kuinka mones kerta Kallelle tämä oli? No mä luulen, että olisi mun kolmas. Mä en ole ihan varma, mutta mulla on ollut pari tosi hienoa erikoista muistoa. Yksi oli sillä, mä oon ollut Jimmy Tenor ja Tony Allenin kanssa. Oli semmoinen projekti, mitä mä olin Jimin kanssa pitkään erilaisissa bändeissä. Sitten meillä oli semmoinen yhteinen bändi. Mä luulen, me oltiin 2012 ehkä täällä sen legendaarisen Afrobeat-rumpali Tony Allenin kanssa. Siis tästä on ihan, pakko kertoa anekdootti, että keikan jälkeen sitten mun vaimo, joka muuten tänäänkin pääsee harvinaisesti kyllä paikalle, niin oli kanssa silloin paikalla ja sitten Tony, mä sanoin, hei, Tony, you have to meet somebody. Oh, your lady in Helsinki? No, my lady everywhere. se oli se kerta. Ja sitten mä kerran pääsin mukaan semmoisen Jason Moranin, semmoisen amerikkalaisen pianistin vieraaksi tänne tuonne Pallolavalle. Olisiko ollut sitten jotain niitä vuosi 2014-2015. Mutta aina tämä on ollut tosi positiivinen ja niin kuin mä mainitsin aikaisemmin, että just että meille sattunut on hiljainen juttu. Mä oon siitä iloinen, koska silloin kun me Jason Moranin harjoituksia pidettiin silloin 2014, mä muistan, että ne oli mahdottomat, koska The Black Keys veti samaan aikaan soundcheckia päälavalle, joten me ei kuultu harjoitusta aikana mitään omasta soitosta, joten ei ollut mitään harjoituksia. Se oli silloin, joo. Mielenkiintoista. Te olette molemmat tehneet tahoillanne pitkän ja vaihekkaan uran. Mistä te sitten löysitte toisenne ja päätitte lähteä kimpassa tekemään? No tässä on semmoinen hauska tarina, että se oli siis 2024 syksyllä. Eikö se silloin ollut se meidän eka? Oli. Niin mulle tarjoutui Salojatsin toimesta, terveisiä vaan Marko Heikuralle, hänelle suuri kiitos tästä, että meidän yhteistyö on alkanut. Semmoinen mahdollisuus, että mä olin soittanut siellä siis muutama vuosi aiemmin amerikkalaisen rumpalin Jeff Zane Wattsin kanssa. Ja sitten se varmaan oli joku ehkä jopa peruutus, niin sitten tämä Marko vaan soitti, että nyt taas tämmöinen slotti, että pyydä joku kansainvälinen vieras. Ja sitten mä aikani mietin kaikkea ulkomaalaisia ja muita. Sitten yhtäkkiä mä tajusin, että no hemmetti, että Kalle, että nyt on se mahdollisuus. Mä olin kuullut Kalleen moneen otteeseen ja me oltiin törmäyty tuolla maailmalla ja missä milloinkakin. Ja mulla oli aina se mielestä olisi kiva soittaa Kallen kanssa. Ja sitten ehdotin sitä sitten sinne, että nyt ei suoranaisesti ole ulkomaalainen, mutta ulkosuomalainen. Ja ne sitten tarttui siihen ja sitten se niin kuin heti tuntui tosi luontevalle se yhteistyö ja molemmat oli aika fiiliksissä. Ja sitten ruvettiin viemään sitä eteenpäin. Joo, mä olin tosi iloinen tästä, koska mä olin rekisteröinyt Antin kaikkina vuosina ja sitten sattui vielä olemaan niin, että mun siskolle tytär on olemaan tosi hyvä ystävä Antin tyttären kanssa. Tässä oli vielä tämmöinen perheyhteys, mutta me ei oltu vielä koskaan soitettu yhdessä. Me tiedettiin aina. Mä olin jotenkin oudosti aina vähän toivonut, että jotain tällaista tapahtuisi, että Antti kanssa olisi mahdollisuus päästä soittaa, koska mä oon ollut pitkään pois Suomesta ja mulla on semmoinen olo, että nyt mä oon vähän pois Suomen kuvioista. Että mä oon niin unohtunut Suomessa, mä missaan täällä. Mä tiedän, että on hyvin soittaa, mutta mä en pääse enää niin siihen junaan mukaan. Että mulla on kyllä ihan hyvin muualla duunia, mutta että se omassa kotimaassa mä oon aika vähän, mä oon tästä tosi iloinen, että tämä on onnistunut näin. Ja välillähän se on ihan sattumaa, että tulee se eka keikka sitten. Mutta se oli hyvä vaisto, että tämä on ollut alusta asti tosi easy, että voi vitsi, mahtava juttu. Joo, hyvä kuulla. Ja se kuuluu myös siellä lavalla. Sitten tämmöinen spesifimpi kysymys maallikolle, että mikä synnyttää täydellisen impro-jats-kappaleen ja voidaanko sitä kutsua prosessiksi vai onko se enemmän virtausta ja vuoropuhelua? Erittäin hyvä kysymys, että käytit termiä täydellinen, niin sitten täytyy sanoa, että en mä tiedä. Siihen me pyritään ja joskus onnistuu paremmin ja joskus huonommin, mitä nyt sitten taas on täydellisyys. Täydellisyys on myöskin sitä, että on rosoja virheitä ikään kuin, mutta
Sanoisin, että kyllä se on se hetki, se niin kuin otollinen hetki, että tietysti kun me niin kuin sanottiin molemmat aiemmin, että myöskin sävelletään, että meillä on tässäkin semmoisia osa kappaleista on aika semmoisia löyhiä, jossa on paljon tilaa improvisaatiolle. Ja sitten kun on vaan se niin kuin jotenkin se hyvä ja oikea hetki ja asiat niin kuin loksahtaa kohdalleen. Mä en tiedä, jos tietäisin, niin olisi on vielä vähän onnellisempi, että jos mulla olisi niin kuin tiedossa ne välineet, mutta joskus se osuu paremmin, joskus huonommin. Niin, se oli erittäin hyvin sanottu ja se on just niin kuin noin. Mä vaan sanoisin, että se jotenkin niin kuin näin futisjoukkueessa, kun se lähtee se pallo sieltä maalivahdilta ja se menee sen keskikentän kautta sinne ylös ja sitten se kuvio vaan jatkuu. Ja se jotenkin tiedät sillä hetkellä, kun sä näet sen tapahtuvan, että tämä tulee toimia ja sitten tulee se maali. Se on vähän sellainen fiilis. Että siinä on niin kuin kaikki sitä on harjoiteltu miljoona kertaa ja sä oot koko elämän suhrannut silleen, että sä pystyisit reagoimaan sillä hetkellä. Mutta sä et tietenkään tiedä, että se pitää ensin saada kuitenkin toteen. Sun pitää toteuttaa ne asiat ja sun pitää pystyä niiden sun kanssapelaajien kanssa olemaan. Sun pitää olla just siinä ja sitten se viimeinen kaveri pukkaa sen sisään, mutta se on vasta se viimeinen kaveri. Siinä on ollut kaikki se. Ja tää on se magia just. Joo, niin oli hyvin sanottu. Eli jatkokysymys tuohon äskeiseen. Mikä, Kalle, mitä sä arvostat Antissa ja hänen muusikkoudessaan? No, Antti on järjettömän monipuolinen muusikko, uskomaton kokemus, niin yli 100 levyä tehtynä ja se tarkoittaa, että hän pystyy niinku erilaisissa tilanteissa tosi nopeasti reagoimaan. Hänellä on semmoinen, niin kuin tässä on tämmöinen iso arkiivi, niin hänellä on myös semmoinen arkiivi musiikillisia keinoja. Niin, että mun ei tarvitse ikinä tavallaan pelätä, että jos mä tarjoan jotain juttua, niin kuin tänäänkin tapahtui pari asiaa, joita ei ollut niin kuin koskaan vielä tehty just sillä tavoin. Niin mä voin lähteä tämmöiselle vesille, niin kuin heikoille jäille, ja siellä hän seuraa ja löytää sen reitin sieltä niin kuin eteenpäin. Niin se olisi ehkä se, niin, että kaikki on mahdollista. No, nämä kaikki samat sanat pätee itse Kalleen itse asiassa, että niin kuin, mikä on just se, että me pystytään niin kuin kahdestaan improvisoiden luomaan asioita, niin toi on tosi olennainen pointti. Ja voi vaan vaihtaa tuon etuliitteen, vaihtaa nimeä edestä. Mutta ehkä sitten tavallaan yksi semmoinen niin kuin spesifimpi, näitä asioita on siis miljoona, mutta semmoinen spesifi asia, mikä on niin kuin tällaisessa jutusta, kun me soitetaan duona ilman lyömäsoittajaa, niin tavallaan se, että Kalle on niin kuin rytmisesti äärimmäisen vahva ja se jollain tavalla koen niin kuin omaksikin jonkinlaiseksi vahvuudeksi sen, niin kuin, että me ei niin kuin tarvita ketään niin kuin pitämään tavallaan niin taimia niin sanotusti. Että me pystytään soittamaan rytmisesti kompleksisia asioita ihan kahdestaan ilman mitään, mihin me ei tarvita apua mistään lyömäsoittajalta. Et sen takia monesti tämmöiset duot on semmoisia, että ne on ehkä vähän vähemmän rytmisiä ja tällä tavalla, mutta että niin kuin me on löydetty semmoisia asioita, että pidetään se niinku rytmi siinä mukana kuitenkin vahvasti, vaikka ei ole varsinaista lyömäsoittajaa tässä. Ja se on niinku, nojaa paljon tuohon Kallen vahvuuteen, rytmiseen niinku selkeyteen ja vahvuuteen. Sitten viimeisenä kysymyksenä, että minkälaisia taiteellisia intohimoja teillä on vielä toteutumatta tahoillanne ja yhdessä? No, voisin aloittaa tuosta yhdessä asiasta, että nyt me on laajennettu tätä toimintaa nyt niin kuin kvartetiksi, että pyydettiin siis loistava rumpali Markku Ounaskari, joka on myös maailmaa elämänsä kiertänyt ja Espanjassakin asunut pitkään, tämmöinen mielettömän hieno rumpali ja pianisti Aki Rissanen, että nyt me ruvetaan sitten niinku kvartettina tekemään. Me tehtiin muutama keikka, mutta että se on niinku seuraava askel tässä meidän yhteistyössä. Varmasti duonakin jotain, jos tilaisuus tulee, mutta että se on nyt sellainen selkeä seuraava askel. Muuten, no kaikenlaista on mielessä, mutta sanotaan, että kunhan se niinku palo pysyy ja niitä ideoita tulee ja myöskin se, että tässä meidän niinku yhteiskunnassa ylipäänsä tämän tyyppisen taiteen tekeminen on mahdollista, niin se on niinku tietynlainen ambitio, että tavallaan että vaan pystyy niinku jatkamaan samalla tavalla, että on ne edellytykset olemassa. Kyllä aina keksii jotain, mitä haluaa tehdä, jos on mahdollisuudet. Erittäin hyvin sanottu. Joo, tämä kvartetti tulee olemaan tosi tärkeä sellainen juttu meille ja me ollaan
meillä on ollut muutama aika sellainen ekstaattinen keikka jo sillä porukalla, eli se on niin kuin kiinnostavaa, että mihin se vielä voi päätyä, ja toivottavasti me päästään, me nyt yritetään meidän levyä, se on tavallaan äänitetty, se levy, nyt me yritetään pitää editoida ja miksata ja näin. Mutta se, mitä sanoit yhteiskunnasta, toi on tärkeä pointti, ja nyt ajat on niin kuin muuttumassa, on semmoinen murroksen aika, ja välillä tulee just siellä, että onko nyt, kuinka relevanttia tämmöinen nyt on, sitten kun ihmisillä on niin paljon suuria ongelmia taloudellisesti ja ekologisesti, meillä on monia murroksia tässä yhteiskunnassa, niin onko meidän niin kuin tällä tekemisellä, niin kuin, onko se nyt sitten siinä relevanttia tavallaan, että onko tämä vähän niin kuin luksus tavallaan tämmöinen, että jätkät niin kuin improvisoi ja sekoilee niin kuin siellä lavalla, että onko se tarpeen. Mä luulen, että se on se haaste, mitä meidän pitää vastata siihen. Meidän pitää tavallaan, jos me halutaan tehdä tätä, meidän pitää olla jotenkin relevantteja. Meidän pitää myös, jos ajatellaan, että valtiot ei pysty enää ehkä tukea sillä tavoin. Suomessahan on loistava kulttuurituki noin, jos sä veltaat niin kaikkiin maailman valtioihin, niin 200, niin Suomi on ihan siellä kärjessä. Kulttuuri on tuettu hienosti, mekin on saatu paljon apua ja voi olla, että sitä ei enää pystytä antaa niin paljon. Mä luulen, että me ollaan molemmat semmoisia, että meillä ei ole niin kuin, there's no way back, me kuitenkin tullaan tekemään tätä hommaa, että miten sitten ne rahoitukset, miten me muodostetaan. Se, että me soitetaan kahdestaan, se liittyy vähän tähän osittain, että isot kokoonpanothan muuttuu vaikeammaksi, koska silloin tarvitaan enemmän fyrkkaa. Että tavallaan jos laittaa 2 miestä autoon ja lähettää ne sinne, soittaa ne 25 keikkaa, niin se maksaa ihan eri määrä rahaa kuin vaikka 5 äijää, eli kvintetti. Eli nämä kaikki tämmöistä vaikuttaa musiikkiin ja meidän luomiseen. Me yritetään löytää niihin vastauksia ja pysyä jotenkin aktuellina ja taiteellisesti ja tässä viitekehyksessä. Se on se haaste. Jo. Joo, kyllä. Kiitoksia. Toivotaan, että nämäkin haasteet on selätettävissä ja te teette arvokasta työtä ehdottomasti. Jatkakaa valitsemallanne tiellä ja kiitos kun kävitte meidän haastateltavana tässä Antti Lötjönen ja Kalle Kalima. Mun nimeni Vesa Virtanen ja me päätetään täältä tällä erää.